Terve! Nyt kun nuo hitsaukset alkaa olla valmiit, niin nyt tarvii hioa koko kori puhtaaksi.
One eternity later. Nyt sitten ruiskuttaa pohjamaalit tuohon ulkopintaan. Siinä menikin vähän pitempään kuin mitä olin ajatellut. Tuo vanha maalikerros oli tosi paksu ja se oli tosi sitkeä. Sitä kun yritti epäkeskon kanssa hion, ei mennyt muuta kuin paperit tukkoon. Loppujen lopuksi oli lamellin kanssa hiottava pois. Ja nyt onneksi on sit saanut vihdoin viimein primerit pintaan. Seuraavaksi kaadetaan tuo kyljeltee, että saa tuon pohjan hiottua puhtaaksi ja vedettyä maalin päälle.